Se on morjesta, Jere tässä ja tänään meillä on testissä PRGR Launch Monitori, tällainen pieni taskuun mahtuva launch monitori, jonka mä voin ottaa mukaan vaikka rangelle. Ja mä oon ihan omilla rahoiltaan ostin ja tää mittaa muun muassa pallon nopeutta ja mailan nopeutta ja pituutta. Elikkä katsotaan onko tästä mitään hyötyä tällaiselle harrastegolferille, joka ei pyri minnekään tourille, vaan että pelikentällä olisi vähemmän tuskaisempaa. Ja yleensä näissä videoissahan joutuu odottaa videon loppuun, että saa kuulla vastauksen tähän kysymykseen. Mä vastaakin nyt, että kyllä tästä on mulle hyötyä, että mun käyttöön tää on ihan järkevä ostos ja tämähän on halpa verrattuna näihin kalliisiin launch-monitoreihin, että nehän voi maksaa 10 tonnejakin ja kalliimmat lähelle 100 tonnia varmaankin. Mutta tää pikku laite maksaa 230 mä maksoin tästä. Ja niin pienellä hinnalla voi saada ihan perus tällaiset tiedot, mitä mä tarviin täällä. Ja mulla on täällä takapihalla kotona ihan tällainen itse rakennettu pieni lyöntialusta ja verkko tossa, niin mua on vähän ärsyttänyt se, että mä pystyn täällä hiomaan sitä mun lyöntiä, mutta mä en tiedä sitten, jos se lyönti vaikka se tuntuu hyvältä ja silleen, mulla ei mitään hajua kuinka pitkälle se meni ja sit myöskään mä en tiedä kuinka puhdas se osuma on, niin tämän mä ostin nyt sitä varten, että mä saan sen datan. Et kotona mä en tarvii sen enempää ainakaan tässä vaiheessa. Avataanpa sitä. Mä en ole vielä avannut tätä. Katsotaan, onko tää tosiaan oikeasti niin helppo käyttää. Täällä on nopea setup ohjeet, miten tää käyttöä. Tää toimii tosiaan 4 AAA-paristolla, eli 3 A-paristolla ja pitäisi kuulemma olla täällä laitteessa valmiina, niin katsotaan. Ja mua vähän kiinnostaa, kun mulla on toi laukaisualusta vähän ylempänä, että mun tää varmaan laittaa tää myös sitten vähän ylemmäs. Niin miten tarkka tai hyvin se ottaa tässä mun alustassa. Katsotaan, onko tää patteri paikalla. Ei oo pattereita. No, tiettäkäs mitä. Siinä ehkä mä oon muista videoissa kattonut, että tää pitäisi olla patteri mukana. Tässä ei ollut, niin mäpä käyn hakee. Laitetaan nopea leikkaus siitä. No niin, nyt on patteri paikallaan ja käynnissä tää laite. Et ei tosta muuta kuin pitäisi panna on-nappia pohjaa. Sitten se pitäisi olla käyttökunnossa. Ja niin se näyttää olevankin. Mä en tiedä miten hyvin tää näkyy toi näyttö tosta, mutta siinä se on. Siellä on nyt mailit ja jaardit, niin ne saa kun painaa alaspäin ja enteriä samaan aikaan pohjaa, niin katon käyttöohjeessa, niin sitten pitäisi vaihtaa. Nyt se vaihtokin ne. Tuolla on golf-moodi heti päällä. No niin. Nyt on monitori tossa noin vähän reilu metrin päästä pallosta. Ja kokeillaan ensin driverilla. Tuolta pitää valita maila. Että toi päälle mittayksiköt oikein ja valitaan maila ja sit se on valmis käytettäväksi. Ja mä lyön 5 lyöntiä. Katsotaan sit tulokset sen jälkeen. Noin. Ja hyvin se näytti ottava. 5 lyönnistä vikaa se ei mitannut, niin mä mittasin sitten vielä 1 lyönnin. Ja täällä vissiin muistissa on noin 500 viimeistä lyöntiä. Eikä tosta vaan, katsotaan. Tosta vaan kun selaa, niin sit näkee viimeiset lyönnit. Ja viimeinen lyönti oli 210 metriä total
ja kärri oli 190 ja smash factor oli 1.41, eli se oli varmaan ehkä mun paras näistä lyönneistä. Pallon nopeus 211 ja mailan nopeus 149 kilsaa tunnissa. Eli ihan, ja katsoo tässä sitten edellisempiä lyöntejä, niin toka vika oli sitten se, missä se ei ottanut. Sitten sitä edellinen on taas mailan nopeus 149, pallon nopeus 201 ja smash factor oli vähän pienempi 1.35. Ja tästä näkee nyt, että kärri oli 177 ja total 198 metriä. Et toi smash factor kertoo, kuinka hyvä se osuma oli, että kuinka hyvin se nopeus, mailan nopeus suhteutuu pallon nopeuteen, että kuinka hyvin se on osunut, niin se on toi smash factor. Mä en tiedä tarkkaan, miten se laskee sen, mutta siitä näkee niinku tolla lukemalla, että koska tää on 1.35 ja se aikaisempi oli 1.41, niin tässä oli parempi smash factor, vaikka toi mailan nopeus oli 149 molemmissa, niin silloin toi mun noin pallo lentää pidemmälle, kun se on puhtaampi osuma, niin tässäkin se on sitten lentänyt noin 12 metriä pidemmälle. Ja tässä mun toiset lyönnit niin driverilla, niin ne on ollut siinä 189, 192, 164 ja sitten 198 ja toi 210. Eli siinä 200 paikkeilla. Tää on ihan hyödyllistä tietoa mulle, kun tässä mä en muuten saisi sitä tietoa, kun ei ole semmoista mututuntumaa tossa mun lyönnistä. Mut kokeillaan sitten toista mailaa. Laitetaan vaikka seuraavaksi 7 rauta, niin se maila vaihdettiin tässä. Miten se vaihdettiinkaan se maila? Joo, löytyy nyt toi mailan vaihto, eli painetaan tosta enteriä. Ja tossa on nyt puumailat, sit hybridit ja sitten rautamaila, niin rauta 7 valitaan tosta noin. Okei, aha. Rauta 7. Noin. Tarviiko painaa? Ei, kun pitää näköjään painaa sitä. Noin. Ja tehdään taas sama juttu, 5 lyöntiä ja katsotaan sit tulokset. Jos se osuu oikein, niin sellainen 120. Noniin, siinä ne oli ne lyönnit, niin ihan näyttää realistiselta tulokselta, että toi viimeinen lyönti oli mailan nopeus 121 kilsaa tunnissa, pallon nopeus 148 kilsaa tunnissa ja smash factor 1.22 ja total pituus 119 metriä. Eli se oli just se 120 suunnilleen ja kärri oli 111 metriä siinä lyönnissä. Ja sitten sitä edellinen lyönti 108 metriä ja 99 metriä kärri. Ja siinä oli smash factor 1.17 ja mailan nopeus oli 10 kilsaa tunnissa vähemmän. Katsotaan, onko täällä joku lyönti, missä olisi. No, tässä oli mailan nopeus 147, pallon nopeus 154 ja smash factor oli vain 1.05 ja silti se lensi 125 metriä ja kärri 118, niin jos tää olisi ollut parempi osuma, puhtaampi osuma, niin tää olisi lentänyt varmaan huomattavasti pidemmälle. No mut näitä on hyvä tutkia, tästä saa hyvää dataa. Mä aika paljon heittelee mulla näköjään noin lyönnit, ei ole vielä tasasta. Tässä mä saan sellaista dataa, millä mä pääsen hiomaan ja tiedän pituutta suurin piirtein, niin oikein kätevä laite mun mielestä. Ja mä nyt testaa kuinka tarkka tää on, mutta mä tiedän
Olen katsonut muita arvosteluita, mikä on uusi laite. Ja tästä on tehty paljon arvostelut YouTubessa englanniksi, niin suunnilleen toi pituus heittelee siinä maksimissa 10 metriä tai 10 jaardia, joka on alle 10 metriä. Ja aika usein se on siinä alle 5 jaardin paikkeilla. Mutta toi Smash Factory, mikä mua kiinnostaa tässä, mikä toi osumapuhtaus, niin se on vissiin aika tarkka noiden kalliimpien laitteiden kanssa ja se kertoo paljon tosta lyönnistä. Että mä sanoisin, että kannattaa ostaa tämmönen, jos sulla on tällainen takapiha, missä on sun kotiverkko ja missä sä harjoittelet lyöntiä, niin täällä saa paljon lisäarvoa siihen omaan harjoitteluun. Ja mulla tää tulee varmasti kovaa käyttöä ja otan semmosille rangeille mukaan. Tää myös tää niin pieni, missä ei oo Trackmania tai muuta tällaista launch monitoria itse paikan päällä. Niin ei mitään, eiköhän tää jää mulle, en palauta laitetta. Ja, mä jatkan tästä treenailua nyt. Täällä on kiva ilta-aurinko ja ei muuta kuin ottakaa kanava seurantaa ja tykätkää tästä videosta, niin se innostaa muakin tekee lisää sisältöä ja katsotaan mitä laitetaan seuraavaksi sitten arvosteluja ja minkälaisia muita videoita tulee tänne kanavalle sitten. Mulla on muutamia ideoita, niin katsotaan mitä muuta sisältöä sitten mä tuotankaan tänne, mutta ei muuta kuin moro!